Suoraan mä oon nyt saanut valmiiksi Helsingin kaupungin historiateoksen, missä käsitellään Helsinkiä taiteen ja kulttuurin pääkaupunkina. Ja mulla oli niin sanotusti hyvät pohjat pitää tällainen puhe. Kirja ilmestyy vasta kesällä, ihan vielä on valmis. Mutta hyvät kuulijat, 60 vuotta sitten Helsingin kuvataidekentällä elettiin käänteentekeviä aikoja. Oli niin, että maan taideelämä keskittyi jo entuudestaan tänne pääkaupunkiin. Täällä toimivat Ateneum, Vapaa taidekoulu ja Suomen taiteilijaseura. Täällä asui suurin osa maan kuvataiteilijoista ja täällä sijaitsivat tärkeimmät taidegalleriat. Mutta nyt oltiin uuden murroksen äärellä ja sähköä oli ilmassa. Vuosi 1966 merkitsi Helsingin kaupungin kuvataidepolitiikan aktivoitumista. Siihen asti oli järjestetty eräitä freskoja, veistoskilpailuita kaupungin omiin kohteisiin, kuten kansakouluihin ja sairaaloihin, ja hankittu vähäisillä määrärahoilla virastojen seinillä pienimuotoisia teoksia. Mutta nyt kaupunki päätti ottaa vastaan merkittävän lahjoituskokoelman galleristi Leonard Bexbackan perikunnalta. Tässä suhteessa Helsinki oli jälkijunassa, sillä moni muu Suomen kaupunkikunnista oli jo ehtinyt avata taidemuseon, ja ne kaikki olivat syntyneet lahjoituskokoelmien ympärille. Ja Helsingissäkin oli jo ehtinyt syntyä museoita yksityiskokoelmien ympärillä. Nimittäin vuonna 1965 oli avattu sekä Amos Andersonin että Didriksenin modernit yksityiset taidemuseot. Tämän Bexbackan perikunnan lahjoituksen ehtona oli pystyttää lahjoituskokoelmalle oma museorakennus. Saatiin odottaa vielä 10 vuotta ennen kuin kaupungin taidemuseo ehittiin Meilahissa. Mutta tuolloin vuonna 1966 samassa yhteydessä Helsinki palkkasi ensimmäisen kuvataidesihteerinsä Maria-Liisa Bellin, joka ryhtyi hoitamaan ja kartuttamaan kaupungin taidekokoelmaa ja koordinoimaan näyttelytoimintaa. Kaupunki sai oman kunnallisen Louvren gallerian, joka avattiin sitä heti parin vuoden kuluttua. Vuonna 1967 aloitti toimintansa Helsingin taiteilijaseura, joka ryhtyi sparraamaan kunnallista taidepolitiikkaa, sai kaupungin talon yhteyteen toimintakeskus Katariinan ja rakennutti Myllypuron Atelier-kylän. Ja vuosi 1966 tietenkin merkitsi myös Haagan taideseuran perustamista. Se on siis vuotta vanhempi kuin Helsingin taiteilijaseura. Haaga oli tuolloin kaksijakoinen kaupunginosa, jossa vanhan huvila-asutuksen lomaan ja ympärille oli 50-luvulla noussut kerrostaloja. Uudessa Pohjois-Haagassa eli Hakavuoressa, niin kuin sitä myös kutsuttiin, oli alusta asti nähty asukkaiden aloitteellisuutta ja yhteisöllisyyttä. Heti vuonna 1956 oli perustettu elokuvateatteri, kino, Arita ja harrastajapohjainen Pohjois-Haagan orkesteri, jota veti kansanmusiikkimies Martti Pokela. Haagan vanhalla työväentalolla toimi virkeä nuorten harrastajateatteri Haagan näyttöllä. Mutta 60-luvun puolivälissä nämä kaikki mainitut paikalliset kulttuuritoimet olivat jo kuihtumassa pois. Ja sama ilmiö koettiin muuallakin kuin Haagassa. Että aikaisemmin niin vireä ja yhteisöllinen esikaupunkikulttuuri uhkasi näivettyä modernin elämäntavan murroksen, muun muassa television yleistymisen ja liikenneyhteyksien parantumisen vuoksi. Tätä taantuvaa kehitystä uhmasi Haagan taideseura, josta tuli paikalliskulttuurin uusi voimatekijä. Aloitteen sen perustamiseksi teki viipurilastaustainen eläkkeelle jäänyt kuvataideopettaja Taavetti Häyrinen. Mukaan liittyi heti kymmeniä Haagassa asuvia kuvataiteilijoita ja edistyneitä harrastajataiteilijoita. Asukasyhdistys Pro Haagan johdolla ideoitiin erityinen Haagan viikko, jota vietettiin vuosittain koulujen hiihtoloma-aikaan ensimmäisen kerran helmikuussa 1967. Keskuspaikkana toimi ensi vuosina Kylänevantien kansakoulu, itse asiassa Etelä-Haagassa aloitettiin. Siellä Haagan taideseuran avasi ensimmäisenä vuonna ja sen jälkeenkin usein Maria-Liisa Bell, itsekin haagalainen. Vuotuisen taidenäyttelyn lisäksi näiden Haagan viikkojen ohjelmaan kuului paikallisten harrastusseurojen, kirkkokuoron ja musikanttien esityksiä. Esiintyjinä olivat Huopalahden hurjien voimistelijat, Haagan Hakan judokat, ruotsinkielisen nuorisoseuran Huffenin tanhuryhmä, Munkkiniemen musiikkikoulun oppilaat, Pohjois-Haagan yhteiskoulun näytelmäseura. Haagan taideseura aktivoi koko kaupungin osaa ja nousi 70-luvun alussa myös kaupungin avustuksen piiriin. Taideseurassa eri-ikäiset ja eri lähtökohdista työskentelevät taiteilijat toimivat vuorovaikutuksessa ja esiintyivät näyttelyissä rinnakkain. Näyttelyt siirtyivät 70-luvun alussa Pohjois-Haagan yhteiskoululle, jossa ne vuosikymmenten ajan itsestään selvästi kuuluivat hiihtolomaviikon ohjelmaan. Esillä oli yleensä toista sataa teosta, kävijöitä kirjattiin 2–3 tuhatta. Taideseura oli muutenkin aktiivinen. Tapio Tikkasen ohjauksessa pidettiin
elävän mallin piirustusiltoja, opiskeltiin akvarellin ja grafiikan tekoa. 80-luvulla Pohjois-Aikassa saatiin käyttöön kellariateljee Hatara, jossa edelleenkin järjestetään taidebasareja ja erilaisia kursseja. Tuossa mainitussa historiateoksessa, joka kesällä ilmestyi, niin on esillä myös valokuva Haagan taideseuran vuosinäyttelystä vuodelta 1980. Siinä ryhmäportrettiin on pakkautunut 36 taiteilijaa, jotka olivat tuolla mukana. Siellä oli vielä seuran perustaja Taavetti Häyrinen joukossa. Kuvasta voi tunnistaa muitakin puheenjohtajista: Reino Groosteen, Maila Vanhatalo, Oiva Soini, Pertti Anttila, Ilkka Kivistö. Tuolloin vuonna 1980 mukana olivat myös Raili Aaltio, Seija Alanko, Seija Bruuman, Aija Johansson, Yrjö Könni, Ilmari Louhi, Maija Puustinen, nuorten kirjailijanakin tunnettu Tauno Rautapalo-Rapu, Erkki Toiviainen ja Mirkku Tommola ja Pertti Ylinen, joka ymmärtääkseni on tässäkin näyttelyssä sitten mukana. Voi olla, että en maininnut olekaan kaikkia, mutta tässä oli sellaisia, joita taitoin tunnistaa. Voikin todeta, että tuohon aikaan 70-80-luvulla kuvataiteen Helsinki painottui hyvin vahvasti tänne kaupungin länsiosiin. Täällä toimi Haagan taideseura, Meilahdessa Helsingin kaupungin taidemuseo, Kuusisaaressa Didriksenin ja Villa Gyllenbergin yksityiset taidemuseot. Kaupungilla tai intendentti Maria-Liisa Bellillä oli myös hyvin suurisuuntainen suunnitelma taidekasvatuskeskuksen rakentamiseksi tuonne Meilahden kartanon maille. Tämä suunnitelma kariutui, kun lasten taidekeskus päätettiin 80-luvulla sijoittaa Annankadun vanhaan kansakouluun eli Annantaloon. Lasten kuvataidekasvatus oli noussut voimakkaasti keskusteluun 70-luvun lopulla. Alkeisopetusta Helsingissä tarjosivat vanhastaan ABC-piirustuskoulun kirjekurssit ja Kylli Kosken eli television Kyllitädin kuvataidekoulu Töölössä. Mutta nyt tuli uusia toimijoita. Itä-Helsinkiin varhaisnuorten taidepiiri, eli nykyinen Helsingin kuvataidekoulu. Pohjois-Helsingissä taas Mannerheimin lastensuojeluliitto alkoi ylläpitää päiväkotien yhteydessä taidekouluja. Ja tuolloin perustettu kaupungin kulttuuriasian keskus kurssitti sitten koululaisia Annantalossa ja muissa toimipisteissä ympäri Helsinkiä. Ja tavallaan tämä kehitys huipentui 90-luvun alussa, jolloin tämä Kanneltalokin valmistui, samoin kuin Malmitalo. Mutta tuolloin luotiin maahan lainsäädäntöön pohjautuva taiteen perusopetusjärjestelmä, jossa tämmöistä suunnitelmallista ammattitaitoista taideopetusta tarjoavien koulujen oli mahdollista saada kiinteää valtion avustusta, ja siinä järjestelmässä edelleenkin ollaan. Täällä Helsingissä opetusta järjestävät nimenomaan yksityiset taidekoulut, ja osallistuminen perusopetukseen on ollut korkealla tasolla. Kuvataide on kolmanneksi suosituin näistä taideharrastuksista. 2% ikäluokasta, nuorten ikäluokista, niin kuuluu näihin kuvataidekouluihin. Ja tietysti jos nuorten kuvataideharrastuksesta puhutaan, täytyy tietysti mainita omaehtoinen graffititaide, joka omalla rososella tavallaan on kukkinut täällä betonikaupungissa. Ja graffitit ja muraalit on tietysti olleet myös taidelähtöisen kulttuurisen nuorisotyön keinovalikoimassa. Poikkeuksena tuo vuosituhannen vaihteen, itse asiassa yli 10 vuoden ajanjakso, jolloin kaupunki pyrki ankarin ottein kitkemään luvattomat maalaukset katupuosta, tämä Stop Töhryyden kampanja, josta sitten luovuttiin 2008. Luvalliset katutaideseinät on tehneet paluun Helsinkiin, ja graffiteista on tietysti tullut arvostettua urbaania yhteiskunnallista taidetta, jota siedetään ja ymmärretään paremmin katukuvassa kukkivana luovuutena, ja tätä osoittavat, ja raivaneet varmasti tietää myös nämä suurikokoiset muraaliteokset, jotka on 10 vuoden aikana, viimeksi kuluneiden 10 vuoden aikana yleistyneet valtavasti täällä Helsingissä. Meillä on useita kymmeniä muraaleja. Ja tietysti tätä kaupungin omaa väljentynyttä asenneilmapiiriä parhaiten kuvaava jälkinäytös oli tuossa muutama vuosi sitten, kun kulttuurin ja vapaa-ajan apulaispormestari Paavo Arhinmäki jäi itse kiinni luvattoman graffitin maalaamisesta tuon Vuosaaren satamaradan varrella. Hän kyllä joutui korvaamaan puhdistuskulut ja taisi saada pienen sakon. Mutta taideharrastukset eivät kuitenkaan jakaudu mitenkään tasaisesti. Niissä on suuria eroja eri sosiaaliryhmien, eri alueiden ja eri ikäisen kaupunkiväestön keskuudessa. Samaan aikaan, kun on kovasti julkisessa kulttuuripolitiikassa panostettu lasten ja nuorten taideharrastuksiin, niin aikuisten taideharrastuksen perinteiset muodot on kuihtuneet. Ja
Se näkyy esimerkiksi siinä, miten monet vanhat sekakuorot ja orkesterit ovat joutuneet lopettamaan toimintansa. Samaan aikaan vähän niin kuin ristiriitasta, koska samaan aikaan kulttuuripolitiikassa korostetaan koko ajan enemmän ja enemmän näiden luovien taideharrastusten ja yhteisöllisen paikalliskulttuurin merkitystä koko kaupunkiväestön, siis niin nuorten kuin ikäihmisten hyvinvoinnin edistäjinä. Sanotaan ja ajatellaan, että taide luo vireitä ja onnellisia ihmisiä, vireitä ja viihtyisiä asuinympäristöjä. Ja onhan taide onnistunut luikertelemaan, murtautumaan yhteiskunnan eri sektoreille. Puhutaan julkisen rakentamisen prosenttitaiteesta, puhutaan hoitolaitosten laastaritaiteesta tai tietyille alueille tai väestöryhmille suunnatusta yhteisötaiteesta. Mutta nämä ovat tyypillisesti määräaikaisia hankkeita. Ne boostaavat toimintaa hetken ajan, mutta sitten vetäytyvät alueelta, kun rahoitus päättyy. Parempi ja varmempi tulos saadaan pitkäjänteisellä, sitoutuneella työllä. Ja tässä mielessä Haagan taideseura on esimerkillinen poikkeus. Se on onnistunut varjelemaan taiteen liekkiä, jatkamaan taiteen leikkiä keskellä omaa paikallisyhteisöään ja aina löytänyt riittävät edellytykset toiminnalle. 60-vuotiaana se porskuttaa lujaa ja on koko Helsingin ylpeyden aiheena. Ja niin kuin tuossa tiedotteessa sanotaan, se on aktiivinen, lämmin yhteisö, jossa taiteella on tilaa elää. Samaan tapaan kuin Haagan taideviikolla 60 vuotta sitten, myös tähän Kanneltalon juhlanäyttelyyn liittyy runsas oheisohjelma, työpajoja, taiteilijatapaamisia, esitelmiä. Mutta ennen kaikkea tämä galleria on täyttynyt uudesta taiteesta. Haagan taideseura on jälleen luonut nahkansa ja tehnyt kokonaisvaltaisen intervention tänne kaupungin asukkaiden, meidän kaikkien keskuuteen. Meidän tehtäväksemme jää nauttia ja kokea, altistua taiteelle, inspiroitua. Bravo!